No niin, iso Vespa tässä, morjens. Nyt on keskiviikko, just katsoin sen päivämäärän, muistan nyt, oliko se kolmas vai neljäs. No, sanotaan neljäs, mutta keskiviikko, 3. huhtikuuta, onko se? Mä katson kalenterista, sori. Mutta paasto menossa. Pitää olla tarkka, 3. päivä, kyllä. No, paasto, tai ei ole vielä menossa paasto, mutta aloittelen tässä. Tarkoitus tehdä 7 päivän vesipaasto. Mä oon joskus tehnyt 4 päivän vesipaaston. Silloin ei tullut kauheasti mitään cravingsia ja muuta. Se meni ihan jees. Niin mä ajattelin, että nyt tehdään pitempi, niin kerkee sitten paremmin tulee ne autofagiat ja muut positiiviset vaikutukset, kun keho rupeaa käyttää kuona-aineita ja muuta, ja sitten tulee se kehoeufori ja muuta. Silloin meni aikalaisille nukkuessa ja täytyy sanoa, että mä en muista sitten paljon mitään. Siinä ei ollut mitään erikoista, ehkä se oli samalla niin kuin muutkin päivät sitten. Tuli ehkä nukuttua niin paljon tai jotain ja koteloituin himaan, mutta nytkin aion koteloituu tänne kotiin. Käyn tietysti varmaan jossain kävelyllä muutan fiiliksen mukaan, mutta jos tulee semmoista väsyä, niin sitten mä vaan oon. Mutta aloitin tänään sitten tämmöisellä niin kuin kevyesti, eli mehupaastolla. Eli mulla on nyt tää 1 päivä mehupaastoa, ja sitten sen jälkeen mä pidän 7 päivän vesipaastoa. Ja fiilistelen tässä. Mä teen tämmöistä oman setin. Tässä on vähän vielä puolikas sitruuna. Taas muuten kun tehty puolikas sitruuna. Palanen tuoretta inkivääriä, aika kiva palanen, ja sitten 1 valkosipulin kynsi. Hunajaa vähän. Niin, siitä olisi saanut jo hyvän, mutta sitten täällä on vielä kirsikkamehua sekä mustikkakeittoa. Eli tämmöiset ainekset mulla tuli tuossa yöllä, oli pakko käydä kaupassa yöllä. Ja sitten mä ajattelin, että okei, nämä on nyt sitten, että näistä, miksi niinku, jotenkin kreivissi noihin tiettyihin juttuihin. Sellainen positiivinen kreivinksi, ei semmoinen, että tarvitsee suklaata tai muuta juttu. Ei semmoinen addiktio kreivinksi. Että nyt jotenkin keho tarvitsee nyt nämä. Ja sitten mä ostin myös punakaalia. Eli aika paljon semmoista niinku, liilaa, tumman väristä. Eli kirsikkamehu, mustikka. Mutta mä teen tänään tosiaan, tää on 350 millilitraa, tein tuossa aamulla, ja oon juonut tätä silleen pikkuhiljaa hitaasti, ja parin tunnin aikana, 3 tunnin aikana, mitä tässä on mennyt. Ja sitten mä juon tuossa vaiheessa vettä, ja sitten illalla toinen tämmönen, niin se on niinku päivän setti. Sama lähtee, ehkä se vähän puhdistaa noin inkivärit ja valkosipulit ja muut, niin elimistöön, niin siitä on hyvä startata sitten. Ja sitten 7 päivää. Ja nyt tässä on tää, on sitten samalla lueskellut, mä tossa istun tässä sängyllä, niin on samalla lueskellut tätä Kati Hofströmin kirjaa tosiaan, tää Projekti Planeetta Maa. Mä oon päässyt niin tässä on toi Janne Laakso myös sitten, ja noita Janne kanavointeja lukenut, tää alkaa niillä ja sitten niin edespäin, niin on päässyt nyt sivulle 50 asti. Niin on sitten tekemistä, mä ajattelin, että kuuntele omaa kehoa ja sitten ehkä mun kunnia on, ja on vaan niinku mä koitan samalla olla pois niinku somesta ja muista, että tällaista. Pitäisikö laittaa jonnekin, täytyy varmaan Facebookiin laittaa ilmoitus, että mä oon nyt 7 päivää niinku paastolle ja muuta, että ei näy. Ja se on hyvä, koska nyt tarvitaan tämmöinen henkinen paasto samalla niin tuosta somesta ja muusta, että on semmoista ärtymistä ollut ilmoilla muutenkin, kun tämä paastokin on vähän semmoinen aihe, että kun ihmiset rupeaa kysellä ja ei siinä mitään, mutta sitten kaikilla on aina joku mielipide, että miten pitäisi tehdä tai kannattaako ja muuta. Se oli se eka paasto aikana, että älä pidä viikon tai et pidä 2 päivää, vaan tai niin kuin, että sitten 2 päivästä vielä mitään hyötyä. Niin ehkä jatko sitten, tai sen takia mä nyt en tästä sitten, tai teen sen ilmoituksen, mutta en ota niin kuin vastaan palautetta sen enempää. Tuossa vähän on jo
jutellut ja sitten se oli ihan oma yritys, mutta ei ole nyt semmoista negatiivista tullut vielä, mutta kuitenkin huomaa sitä, että et sitäkin niin kuin somen kautta semmoista jotain ärtymysenergiaa on, tai niin kuin on itsessäni on semmoista ärtymystä, niin kuin mitä pitää käydä läpi. Jotain on mitä itsessä vielä on, mitä niin kuin pitää puhdistaa ja tälleen, niin tämä on sitten osa sitä myös, että puhdistetaan keho ja mieli samalla. Tämmöinen alku, ja sitten mä tää tulee sitten päivitykset päivittäin, miten mennyt, niin fiiliksiä.